Musaradio. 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 Tämä on Musa-radion prologi. Tämä kertoo ja ennakoi, mitä Musa-juhlat on 2025. Seurassamme on dosentti Tomi Kiilkoski sekä provisori Jarkko Korpua. Ja poikkeuksellisesti minä, Filio Matti A. Kemi, olen paneelin puheenjohtajana. Ja me käsitellään kulttuuriavustamista altruismin näkökannasta ja minkä takia me ollaan vuosi toisensa jälkeen aina avustamassa tuottaja Kari Miettusta näissä asioissa sekä Musa-juhlilla että myös aina erinäisillä musteklubeilla. Aloittakaamme sillä, että Jarkko Korpua, esittele lyhyesti itsesi ja kerro, että minkälainen historia ja roolitus sulla on Huutomerkki ry:n tapahtumissa. Joo, kiitoksia. Aina tituleerataan provisoriksi ja sitten minä aina sanon siihen, että mä oon niitä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että minun niin kuin tämä ammattini, se, että mä vietän 8 tuntia päivästä apteekissa kauppakeskuksessa, niin ei juurikaan kerro minusta tai mun elämästä mitään, mutta että, minä ja Musa-juhlat, niin mä oon ehkä semmoinen, tai Kaleva käytti johonkin maailman aikaan aina kaiken maailman kuvateksteissään titteliä työmies, mutta sitten se kärsi jonkunnäköisen inflaation tämä termi, mutta että semmoinen yleistalkoolainen, että olen sanonut, että minut voi laittaa aina johonkin, jos minulla substanssi riittää. Mitäs Tomi Kiilkoski? No ennen kuin mä vastaan tuohon, niin mun on pakko kommentoida, että tämähän on aivan loistava yhdistelmä, tämä dosentti ja provisori. Siinä on sellaista reissumiestä DuPont ja DuPont tyylistä hienoa stylia. Mä vähän hämmästelen, että kukaan ei ole koskaan tehnyt tällaista podcastia tai radio-ohjelmaa, mutta että nyt varastettiin tämä loistava nimi tässä ja meitä ehkä odottaa huima tulevaisuus tämän podcastin jälkeen. Mä oon tosiaan siviiliammatiltani yhteiskuntatieteilijä, mä oon nuorisotutkijana ja touhuan itse sitten tiedekirjallisuuden parissa. Ja usein ajatellaan, että tiedekirjallisuus on tällainen tietokirjallisuuden alalaji, joka perustuu sitten omaan tutkimukseen. Ja se on mahtava ammatti, mä oon tosi tyytyväinen, mutta siinä on se rajoittava tekijä, että se karsina, missä siinä pyöritään, on aika ahdas. Ja siinä ei oikeastaan pääse tällaisen kirjallisuuden syvävirtoihin kiinni. Ja mä oon ajatellut, että tämän kaltainen talkoohomma erilaisissa kulttuuritapahtumissa, niin tämä on paitsi sitä, että jotenkin pääsee niin kuin edes yhtenä viikonloppuna kantamaan vähän kortta sille saralle, niin siinä itse oppii aika paljon. Ja kohtaa kiinnostavia ihmisiä niin lavalla kuin sitten yleisön joukossa, sitten niissä erilaisissa kuppilatilaisuuksissa, joissa sitten päästään ehkä juttelemaan. Kauhean hauskoja kohtaamisia, se niin kuin luo hyviä viritteitä, mutta on mulla myös sellainen ajatus siinä, että kulttuuria ei ole tänä aikana, sitä ei todellakaan ole tarpeeksi. Ja vaikka kulttuuri ei voi perustua pelkästään vapaaehtoishommaan, niin eihän suomalainen kulttuuri myöskään elä, jos ihmiset ei kanna tosiaan sitä omakorttaan kekoon myös tällaisessa niin kuin avustamistouhussa. Me yritettiin tässä yhdessä miettiä, että kuinka pitkä historia meillä on. Tomin kanssa me ollaan viimeksi ainakin festareilla juteltu suomalaisesta avantgarde-historia-teoksesta, mikä dissattiin ihan syystäkin, koska se oli sekava teos. Ja Jarkon kanssa me ollaan tänä vuonna pitkästä aikaa runonlautakuntaa vetämässä, mutta teillä on omat roolitukset myös aika pitkälle mennyt, että kun Tomi edustaa tietokirjallisuutta, niin Jarkko vetää minilukupiirejä, niin kertokaa nyt, että mitä te olette näille festareille tekemässä. Aloitetaan vaikka Jarkosta. No mulla on 2 minilukupiiriä kesän saunalla, eli sinne saunan lauteille mennään puhumaan kirjoista, puhutaan suomalaisista saunanovelleista, sen nimisestä kokoelmasta toisessa lukupiirissä, ja toisessa lukupiirissä puhutaan sitten väsyneistä naisista, eli niin kuin tästä kovin sukupuolittuneesti jakautuneesta koti- ja hoivatyöstä. Ja saunahan on mitä mainioin paikka puhua kirjoista. Ja sitten mulla on yksi kirjailijahaastattelu. Valveilla haastattelen Anu Vähäahoa hänen uudesta kirjastaan
Ja sitten meillähän on runolautakunta. Pitkästä aikaa, koska useita vuosia tehtiin Jarkon kanssa yhdessä näitä, että me ollaan aina vakijäseniä ja sitten meillä on välillä ollut vierailijoita ja välillä meillä on ollut vain videonäytteitä, mitä me ollaan käyty siinä yleisön kanssa keskustelemassa. Kyllä, joo, ja sen jälkeen kyllä mä varmaan yritän mahdollisimman monessa tapahtumassa olla mukana, niin eiköhän mä luule, että jonkunnäköisenä ovenpönkkänä aika monessa on. Tuosta ovenpönkästä tuli mieleen tällainen asia, mikä mun olisi pitänyt sanoa jo aikaisemmassa vastauksessa, joka liittyy siis muusiin, että antikin kreikalaisethan uskoo, että muusat ovat muistin jumalattaren tyttäriä. Ja se liittyy tällaiseen asiaan. Siksikö mä en muista sitä, että milloin mä oon juuri näin. Tämä on oletettavasti se syy. Ja se muusa, mitä mä ensisijaisesti palvelen, on tietysti Kleijo, joka oli historiankirjoituksen muusa ja joka tunnetaan myös asioiden muistiin merkitsemisen muusana. Ja tosiaan ne omat jutut, mistä mä puhun, niin liittyy nimenomaan tällaiseen, että miten sanataiteen keinoin säilytään tietoa. Ja se on aika vaativa laji tällä hetkellä, koska tietokirjallisuus ei elämänkertoja ja erilaisia islantilaisia neuleita käsitteleviä kirjoja lukuun ottamatta, ehkä sienikirjat, niin näitä lukuun ottamatta se ei myy hirveän paljon, mutta hyvin kirjoitettu tietokirja, niin se välittää sitä tietoa ja näiden kanssa ollaan tekemisissä, että Tieto Finlandiahan voitti viime vuonna tällainen kirja kuin Suuri valhe vammaisuudesta, joka on 2 kirjoittajan yhteiskirja ja toinen niistä, Riikka Leinonen, tulee tänne ja mä haastattelen häntä. Mäpä on muuten tekemässä sen live-haastattelun myös Leinosesta. Joo, kyllä. Seurataan kiinnostuksella. Musta se Leinosen kirja on siitä hyvä, että tällainen sosiologi kuin Mills ajatteli, että sosiologinen mielikuvitus on sitä, että mulla on kykyä yhdistää omat kokemukseni yhteiskunnan rakenteisiin. Ja se kirja on tosi hyvä siinä, että miten nämä 2 naista kertoo kukin erilaista tarinaa. Riikka ihmisenä, joka identifioituu vammaiseksi ja on lapsesta lähtien käyttänyt apuvälineitä ynnä muuta. Ja toinen kirjoittaja, joka sitten kirjoittaa omasta kokemuksestaan äitinä, joka saa tietää, että hänen lapsensa saa diagnoosin. Ja he peilaa tätä omaa kokemustaan näihin yhteiskunnan rakenteisiin tosi onnistuneella tavalla. Että odotan kiinnostuksella paitsi keskustelua myös vammaisuudesta, myös siitä, että miten he rakensivat sen kirjan ja löysi sen tavan. Jaakko mainitsi jo tuon Anu Vähäahon. Hänen ja Satu Tähtisen kanssa puhutaan romanttisesta viihdekirjallisuudesta, joka on usein tällainen dissattu ja aliarvioitu, vähän lokaan painettu laji. Varmaan sen takia, että sitä kirjoittajina ja usein lukijoina on naisia ja tämä on tämä perinteinen ajatus siitä, että miesten kirjoittama työläiskirjallisuus on jotenkin arvokkaampaa kuin tällainen rakkaudesta kertova viihdekirjallisuus. Mä aion kysyä heiltä, mä nimittäin tänä kesänä on lukenut Charles Dickensin Koleaa taloa, joka on niin kuin hyvin samantyyppinen tällainen englantilaiseen 1800-luvun sijoittuvaa. Eihän ne poikkea millään tavalla. Ei, siis se on rakkaustarina, paitsi että se on vähän kökömpi juoni kuin Anu Vähäaholla on. Mutta erittäin hyvä kirja tämä Dickens. Tähtinen on vielä isolle kustantamolle saanut tehtyä tetralogin. Kävin haastattelemassa Tähtistä tuossa vuodenvaihteen kohdilla kirjastolla. Mä oon lukenut nyt 3 osaa niistä teoksista, niin onpa erikoista, että kirjallisuusgenressä elää tällainenkin. Joo, hän osaa ilman muuta kirjoittaa. Ja tässä on sellainen hauska juttu, että Satu Tähtinen ja meillä oli tuolla Byströmin talon, joka on siis tämä Leivi Madetojan patsasta vastapäätä oleva kaunis sininen valveen vierellä oleva rakennus. Me oltiin siis vierekkäin siellä, kun mä olin nuorisotutkijana ja Satu aloitteli uransa Oulun kaupungilla. Ja hän teki prosessikaavioita. Ja mä muistan ajatelleeni, että ei, vaikuttaa hyvältä, että toivottavasti tuo ihminen saa vähän niin kuin tehtyä luovaa hommaa. Ja nykyään hän on menestynyt kirjailija ja mä duunaan edelleen samoja asioita kuin tein siinä. Mutta johdattelen vielä siihen asiaan, että sulla on myös minun kultista kiihottava puheenvuoro tehtävänä. Tämä liittyy tällaiseen, kun tuottaja Moguli Miettunen kysyi, että olisiko mulla jotakin, mistä mä haluaisin puhua. Ja tämä meidän aika on sellainen aika, joka palvoo yksilöä ja on kiinnostunut yksilöstä. Mikä näkyy siinä, että kun kirjailijoita haastatellaan, niin myös kustantajat haluaa, että siinä haastattelussa he tekee paljastuksia vaikka seksuaalielämästään tai jostain tällaista karmeista koettelemuksista, joista he on sitten päässyt traumakäsittelyn jälkeen yli. Jotakin tällaista kiinnostavaa. Elämäkerrat myy tolkuttomasti. Autobiografia myy kaiken lisäksi runoudessa ja proosassa. Kyllä. Ja nekin, jotka kirjoittaa sitten perinteisempää. joku myy. Joo.
Joo, kyllä. Tietysti on niitä niin kuin edustamani tiedekirjallisuus, missä mikään ei oikeastaan tällä hetkellä tahdo mennä kaupaksi, koska kirjakaupat ei ota sitä. Ja se mun pointsini on jotenkin ihmetellä sitä, että tässä ei ole tietenkään mitään vikaa, että meitä kiinnostaa yksilöt. Mutta jos se on ainoa, mikä meitä kiinnostaa, niin tällainen perinteinen ajatus, että kirjoittajat kun tekee kirjoja, niin panee omia, niin niissä on mitään tekemistä heidän persoonansa tai seksuaalisuutensa kanssa. Ne on tarinoita, jotka kertoo meille maailmasta just sen takia, että ne on keksittyjä. Kirjoittajat on panneet omia. Tällä viikolla muuten Yle Aranaan on Laura Freemanilta julkaistu dokumenttisarja, missä on muun muassa kesäteatterihistoriaa ja runouden historiaa, niin sieltä opin Parkon kautta, siis kustannustoimittaja Parkon kautta sen, että Finnea tietokantaan edellisvuodelle 2024 on julkaistu yli 900 nimikettä kirjallisuutta Suomessa, mikä on ennätyslukemia jälleen näissä, eli kyllä niin kuin jopa runouskin voi hyvin, runottakin niin siis kuitenkin. nimikkeitä on. Nimikkeitä on, mutta eri asiahan on, kuinka paljon niitä tulee sitten siihen meidän tietoon. Toki siellä Parkkokin nostaa esille, että siellä on myös paljon pienien piirin jäämiä omakustanteita, jotka on saanut sitten mikä se on, International Standard ISBN ja ISSN, jotka tulee sitten automaattisesti ja sillä ne sitten tunnistetaan ja ne säilyy. Kirjan sotu. Juu, juuri näin. No tämähän on hyvä esimerkki siitä, että minkä takia me tarvitaan just tällaisia muusajuhlien kaltaisia tapahtumia. Että lehtien kulttuuritoimitukset laihtuu laihtumistaan, nehän on tällä hetkellä täysin anorektisia ja kohta kuolee pois. Ja just, että kun joku julkaisee sitten kirjoja, niin mistä lukeva yleisö saa niitä selville, koska kirjakauppojen valikoimatkin hupenee. Marketit ilahduttavasti myy kirjoja, mutta ne on keskittyneitä tällaisiin jo valmiisiin myyntimenestyksiin. Toki erilaisissa suoratoistopalveluissa, joissa kirjoja, niissähän voi löytää monenlaisiakin, mutta niissäkin on tämä algoritmi, joka suosittelee. Et ikään kuin ajattelen, että nämä muusajuhlilla on tällainen perinteinen niin kuin joka tehtävä, joka on ajateltu journalismille. Että tee vähän niin kuin esikarsintaa ja kerro sen jälkeen ihmisille, että minkälaisia kirjoja täällä julkaistaan, millaisia ajatuksia niillä on takana, vähän sitä, että mitä ne tyypit on tehnyt, mitä ne on tavoiteltu. Ja sen jälkeen voi sitten tehdä sellaisia löytöjä, että mun täytyy lukea ton tyypin kirja, miksi mä oon lukenut niitä aikaisemmin. Kuten näissä tulevissa muusaradioiden jaksoissa tulette hoksaamaan, niin myös muusafestivaalit tai muusajuhlat on yleensä teemotettu ja tällä kertaa luonto ja ihminen on isossa keskiössä. Nämä tulevissa jaksoissa käsiteltävät lavarunouden henkilöt sekä sanataiteilijat ylipäätänsä käsittelevät paljon sitä luontosuhdetta ja kyllä täytyy sanoa tuottaja Miettuselle, että vuosi vuodelta se marginaalinen spektri tässä kasvaa ja kasvaa, koska mä oon esimerkiksi Aurora Sainiota haastattelemassa, joka on tekemässä omakustanteena nyt dekkarisarjaa. Ja vaikka dekkarit ei kuulu itselle kritiikin saralla kovin, tai no, ne ovat mukavuusalueen ulkopuolella, niin on ilo päästä myös omakustannekirjailija, joka lähtee dekkareilla liikenteeseen. Ja näiden festivaalien kautta myös oppii aika paljon marginaalisesta kirjallisuudesta. Joo, ja se minusta just on niin kuin muusajuhlien suuri ansio ja niin kuin voima, että se käsittää tämän sanataiteen niin kuin tavattoman laajasti, että se ei ole pelkästään niin kuin ne top 10 myyntimenestykset ja valtakunnan kuuluisimmat kirjailijat, vaan se voi olla melkein mitä vaan. Ja mä oon sitä just miettinyt, että mikä mua niin kuin itse kiinnostaa tämmöisissä jutuissa. Niin kyllä mä jotenkin ajattelen, että mua kiinnostaa melkein kaikki, mutta erityisesti haluan, siis vähän niin kuin oppimismielessä, mutta myös erityisesti haluan kaikkea semmoista, mikä ei ole niin kuin, ei näytä hyvältä CV:ssä ja ei edistä uraa ja ei edusta niin kuin tämmöisiä niin kuin hyötyä ja valtaa ja taloudellista hyötyä ehkä nimenomaan. Valtaa, voimaa, taloudellista hyötyä. Että juuri tämmöiset asiat minusta niin kuin muusajuhlien ohjelmistossa vuosi vuodelta aina näkyy
Näin totesi provisori Jarkko Korpoa, miten dosentti Tomi Kiilkoski haluaa jatkaa. Mä ajattelen, että ton lisäksi, että museojuhlat käsittelee ilahduttavan laajasti, että siinä on näitä elämänkertoja, on lavarunoutta, harvinaisempaa tällaista marginaalirunoutta, historiallisia romaaneja, kaikkea mahdollista. Niin se, mikä siinä on ilahduttavaa, on se, että siinä jotenkin yritetään vähän pölyttää tätä lähtökohtaa, että kirjoja käsitellään joko kirjastoissa tai keskustan kahviloissa, jos ei ole lähtökohtaisesti käy niitä ihmisiä, jotka on kirjoissa kiinnostuneita. Mutta sä, Matti, kysyit sitä, että milloin, että kauanko mä olen ollut museojuhlilla, ja mä muistan sen aika tarkkaan, koska mä lupauduin menemään tähän siis. Alppilassa oli aikanaan tällainen vanhaan saksalaisten alppijääkäreiden eli natsien rakentamaan paloasemaan tehty kulttuuritila, joka oli siellä muutaman vuoden. Ja silloisen yhtyeeni Rommakon kanssa oltiin siellä keikalla ja Kari oli siellä miksaamassa meitä ja kuvaamassa muun muassa meidän levyn kannen. Ja sitten sen jälkeen mentiin saunaan ja hän puhui museojuhlilta ja se oli jotenkin niin tervehenkiset ne lähtökohdat, just tämä pyrkimys tuoda kulttuuria kaikkialle. Mä sanoin hänelle, että mitä tahansa mitä sä tarvit, niin mä tuun. Ja se on ollut kyllä ilahduttavan laaja-alasta näiden aiheiden puolesta. Ollaan menty tosiaan suomalaista avantgardismista tällaiseen erottiseen luolamiehiä käsittelevään kirjallisuuteen, siitä erilaisiin kulttuurihistoriallisiin teemoihin, erilaisiin vähän tiedettä liippaaviin aiheisiin, mutta että monenlaisiin kiinnostaviin paikkoihin aina Kuivaniemeltä tuonne Hailuodon Bensikselle. Ja juuri tämä on musta se museojuhlien idea, että viedä puhetta kirjallisuudesta sellaisiin paikkoihin, missä sitä ei normaalisti kuule. Ja ne on melkein hauskimpia nämä vähän harvinaisemmat paikat. Kyllä, ja niissä harvinaisuuksissa, koska yhteistyökumppaneita, kirjastokin on kyllä mainittu. Oulun kaupunginkirjasto on tehnyt suurta osuutta, nytkin ollaan Kuivaniemellä ja milloin ollaan Hailuodossa ja milloin ollaan Varjakassakin. Esimerkiksi Varjakassa sain haastatella Emma Nummista eräsen toiseen lehtiprojektiin aikanaan sitä kautta, että pääsin heittäytymään matkaa sinne. Et museojuhlien ohjelmistosta löytyy myös sitä populaarimpaa kampetta, mutta myös sekin, että maakuntien kautta sitä pohjoissuomalaista kirjallisuutta tehdään. Ja kyseessähän on Pohjois-Suomen laajin sanataidefestivaali ja sitä kautta, mä en edes muistanut katsoa, että monesko vuosi tämä on museojuhlille, mutta jos mäkin olen 2010-luvulta lähtenyt jo henkisiä maailmanmestaruuskisoja tuomaroimaan joskus tyyliin 2009, niin kyllähän tässä nyt kai toista vuosikymmentä ainakin mennään eteenpäin. Niin mä luulen kanssa, että munkin ura alkaa jostakin niiltä paikkeilta tämän festivaalin kanssa. Että varmaan olin ensi yleisössä niin kauan, että miettuneet sanoi, että tuuppa tälle tai jotakin vastaavaa. Ja sen jälkeen meillä on ollut Kari Ensi jo Miettusen kanssa semmoinen soppari suunnilleen, että aina keväällä ilmestyy joku alustava suunnitelma museojuhlista ja hän laittaa siitä sähköpostiliitteiden ja laittaa, että kannattaa lukia, että nimesi mainitaan. Ja sitten mä luen, että mitä se nyt on laittanut ja katson, että pystyykö tähän. Joo, ja vuosilta myös tuottaja Kari Miettusen kanssa keskustelu siitä, että mitä hän on siihen aihikoinut. Ja tietysti kun itse tekee myös erään sivutoimisena hommana kritiikkejä, niin haluan myös nähdä livenä niitä kirjailijoita, joista on tehnyt kritiikkejä ja tietää myös, minkälainen taidokkuus siellä on. Mutta kyllä on monena vuonna myös festareilta tarttunut niitä kirjoja sitten arvioitavaksi. Muistan esimerkiksi, kun Elsa Tölli oli esiintymässä, niin sain Fan Primaveran painoksen 95/100 ihan vaan sattumalta siitä ja teinpä siitäkin kritiikin ja kaikkea tällaisia kummallisia kohtaamisia festivaaleilla tapahtuu, niin tämä on kyllä niin kuin suuri suositus vaan heittäytyä erilaisiin tapahtumiin ihan vaan yleisöksi ja todeta, että kuinka laaja on sanataiteen ala ja kuinka paljon meillä Pohjois-Suomessa on kuitenkin sellaista vitalisaatiota, sellaista elävyyttä ja kuinka paljon meillä on sellaisia kirjailijoita, joita ei valtamedioissa kyllä näy, mutta kun heille annetaan puheenvuoro, niin tiedetään, että kuinka laadukkaassa seurassa ollaan. Jos nyt mietitte, että mitä nämä raksautukset on, niin totta kai aina paneeleissa niin välillä lavalla saa ottaa olutta, niin totta kai mekin tässä prologissa myös nautimme sivistyneesti yhdet oluet, että keskustelu lentää. Ja täytyy sanoa kuulijoille, että täällä on sen verran kuuma, että tämä on suorastaan välttämättömyys.
juoda olutta, mikä kertoo siitä, että sanataiteessa on se hyvä puoli, että löytää tällaisen elosteluun jonkunlaisen tällaisen, ainakin oman korvaan järkevältä kuuloisen perusteen. Mutta eikö kirjallisuustilanteessa pitäisi juo punaviiniä? Kyllä, mutta nyt on varmaan aivan liian kuuma punaviinin nauttimiseen, että ehkä sitten illemmalla. Musaradio. Mikä siihen avustamiseen vuodesta toiseen vetää? Onko se halu tiedon jakamiseen, sellainen altruismi ja pedagogiikka? Voidaanko puhua kansanvalistamisesta, jos meillä on vuodesta toiseen kirjallisesti sivistynyttä henkilökuntaa vaikkapa esimerkiksi kirjastoissa? Mikä teitä vetää siihen haluun olla siellä lavalla ja nähdä tukalasti se hirvittävä aikataulutus, että 20 minuuttiin pitää tehdä kirjallisuushaastatteluita tukaloissa, kahviloissa tai milloin täyteen ammutuissa kirjaston väistötiloissa? Kyllä mä melkein sanoisin, että ei se ehkä omalta kohdalta ole niin kuin siis semmoinen valistustehtävä, että koska siis yleisöhän on todella viksua. Siis tämmöisten tapahtumien niin kuin yleisö on valistunutta ja viksua yleensä, mutta onhan siellä varmasti siis ihmisiä, jotka altistuvat myös sattumalta kulttuurille. Ja kyllä mä melkein sanoisin, että mun oma motivaatio on ehkä se itsensä kehittäminen ja uusien mielenkiintoisten ja asioiden löytäminen. Ja ennen kaikkea siis niin kuin ne ihmisethän tässä on se paras homma. Kyllä mä oon niin tämmöinen ekstrovertti, että koko mun elämä on ihmissuhteissa ja ihmisten verkostoissa, niin mikä olisi parempi tapa näitä niin kuin suhteita luoda kuin mennä sinne ytimeen. Näin toteaa Jarkko Korpoa, joka ajoittaa jopa kesälomansa siten, että pääset avustamaan muusejuhlia. Niin... Joo, se on kaikille helpointa, kun puolet Oulun kulttuuritapahtumista järjestetään elokuussa, niin se on semmoista ajankohtaa, että minä en kerta kaikkiaan voi poistua kaupungista, niin se on kaikille meilläkin töissä helpointa, että mulla on kesäloma silloin, niin ei tarvitse kaikkia työvuoroja muokata. Ja muusajuhlathan on aina siinä, siis muusajuhlien kohdalle mä yritän laittaa kesäloman. Tomi Kiilkoski, töittes takia olet haluttu esiintyjä sekä valtakunnallisesti että myös rajojen ulkopuolella, niin mitäs nämä avustajakeikat sitten, miten pääset selittelemään itsellesi tätä ajankäyttöä? Se on sellainen kysymys, mitä mä aina aikaa jo mietin itteni kanssa. Provisori Korpua tuossa totesi, että tässä on tällaisia, siis itse on se, joka siinä eniten valistuu siinä tällaisten kohtaamisten ja sekä ideoiden että ihmisten kohtaamisten kautta. Mutta kyllä mä taustani vuoksi, kun mä maisterin tutkinnon suoritin filosofiasta, niin kyllä mä ajattelen, että siinä on tällainen perinteinen valistustehtävä, että valistushan tulee siinä on tämä kantasanana joku Saksan Aufklärung, siinä on ajatus, että tuodaan pimeää valoa ja tällaisena aikana, jolloin illat alkaa jo pimeneen, niin kyllä mä ajattelen, että tällainen sanataiteen valo on oikeasti, että nyt kuulostaa tosi juhlavalta, mutta tämä sanataiteen valo on sillä lailla tärkeää, että siinä jotenkin mielellään on mukana. Ja kyllä mä ajattelen sitä, että joku tällainen Oulun kaupunki ja Oulun kaupungin ympäristö, koko tämä Pohjois-Pohjanmaa, niin on sellaista, että totta kai siinä niin kuin jotenkin hyötyy, vaikka jotkut tapahtumat on täynnä, jossakin on vähemmän väkeä, mutta kuitenkin tarjotaan se mahdollisuus, että altistu uusille ideoille, altistu kohtaamisille. Että tällainen altistamisen eetos ja valistuminen sitä kautta. Mutta että valehtelisin, jos sanoisin, etteikö siinä olisi myös tällainen henkilökohtainen nautinto, että onhan ne tosi kivoja kohdata kiinnostavia ihmisiä. Mä myös kohtasin lapsuuteni sankari Neil Hardwickin tuolla Oulun kirjaston vielä muutaman kuukauden remontissa olevassa Teuvo Pakkala-salissa ja pääsin sanomaan hänelle, että mä oon kasvanut kuunnellen sun TV-sarjoja. Ja hän hymyili ja sitten nyökkäsi ja sanoi, että tough luck. Täydellinen vastaus, koska siinä oli juuri se kuiva brittihuumori, mitä minä hänessä rakastan. Joo, kyllä. Siis parhaimmillaan tässä tosiaan pääsee kohtaamaan tämmöisiä lapsuuden sankareita. Just mäkin olen Neil Hardwickia päässyt haastattelemaan ja Emma Nummista ja kaikkea niin kuin
tämmöistä näin. Ja sitten vielä se, kun joskus niin kuin kerta kaikkiaan jotkut niin kuin teemat ja tematiikat ja ajatukset ja muut törmää sillain ihastuttavalla tavalla, että sulla on siinä se joku ensimmäistä omakustanne runokokoelmaansa esittelemässä oleva tyyppi ja sitten sulla on joku Neil Hardwick ja niillä tuntuukin yhtäkkiä niin kuin jotenkin energiat menevän samaan tahtiin. Kyllä, ja kirjallisuushaastatteluissa niin samalle vuodelle festareilla ja vielä perättäisiin slotteihin sattui Markus Leikola, jolle ehin 20 minuuttia esittää 2,5 kysymystä, koska se teos, mitä käsiteltiin, niin sitä ei koronakriisin takia sitä 1000 sivusta järkällettä yksinkertaisesti ehtinyt mitenkään 3 vuorokauteen lukea, ja mä sanoin vielä Leikolalle, että mä en valitettavasti ole ehtinyt lukea, että mä olin pikahälytyksellä tekemässä myös sen haastattelun, siinä oli joku peruntuminen, sen jälkeen Tommi Melender oli seuraavana, ja Tommille mä ehtiin Iltaklubilla esittää 1,5 kysymystä, ja se oli ehkä elämäni helpoin kirjallisuushaastattelu ikinä, että Tommi vaan nojaa siihen mikkiin, ja sitten se vaan aloittaa sellaiset esseemäiset vastaukset, mitkä ei ikinä rönsyille, se pysyy koko ajan asiassa, ja se vaan homma etenee. Mutta tietysti lukupiireissä, Jarkko, mitä veät, ja Tomillakin on myös ollut ammattiesiintyjä siinä ympärillä keskustelemassa näissä piireissä, niin kyllähän se on etuoikeus päästä niiden ammattilaisten kanssa keskustelemaan siitä tietystä primaareista teoksista ja saamaan uusia ajatuksia myös siihen. Se avaa ihan erilaisen tulkintatasonkin jopa niihin teoksiin. Joo, ja itteeni kiinnostaa siis niinku ihan valtavasti se, niinku se luova prosessi aina siellä taustalla, koska ihminen, kun puhuu siitä omasta luovasta prosessistaan, niin sehän on ihan niin kuin, silloin mennään niin jollekin nextille tai sitäkin seuraavalle levelille aina näissä näin, koska hyvin harva kykenee kääntämään sitä tuommoinen kovastikaan kokenut luovuuden ammattilainen, niin kääntämään sitä niin kuin muiden ihmisten kielelle, mutta se on erittäin loistavaa kuunnella, kun he yrittää. Samuli Knuuti silloin täyteen pakatussa sen aikaisessa kirjallisuuden talolla, niin jösses, mä en edelleenkään tiedä sitä teosta, mikä on kirjoitettu ilman välimerkkejä, missä se kotirova muistelee sitä teosta, ja mä oon sen koomin yrittänyt sitä mettästää, mutta en ole vieläkään saanut aikaiseksi, että Knutille soittelisin ja kyselisin, että kenestä on kyse. No tämä juuri, mä ajattelen näin, että kun se painopiste on nimenomaan sanataiteessa, niin se avaa myös näistä ihmisistä, että he nauttii siitä, että pääsee puhumaan siitä just asiasta. Ei kysytä, minkä värinen kissa sulla on tai kenen kanssa vietit viime yösi, vaan just tämä luova prosessi, ne kirjat, millaisia ideoita siinä oli, mitä haluttiin tehdä. Mä oon tänä kesänä miettinyt tosi paljon, kun mulla oli muutama vuosi sitten oli ilo haastatella Tiina Raevaaraa, joka on myös tietokirjailija, mutta me puhuttiin hänen dekkaristaan Polaripyöriä, joka sijoittuu tuonne huippuvuorille ja jonka juoni liittyy kryoniikkaan, eli siihen, että miljonäärit pakastaa itseään ja toivoo herävänsä sitten kuolleista. Ja sitten Tiina paljasti siinä meidän keskustelussa, että häntä oli kiehtonut se, että saman aikaan kun ilmasto lämpenee, ja tänä kesänä ollaan todella saatu nauttia tästä lämmöstä tai kärsiä, niin saman aikaan kun ilmasto lämpenee, niin ihmiset haluaa pakastaa itseään. Ja sitä kirjaa lukemalla, niin sitä idea ei välittynyt siitä. Mutta kun mä kuulin tämän idean, että samaan aikaan kun ilmasto lämpenee, ihmiset pakastaa itseään jotenkin pakkomielteenomaisesti, haluaa, että he säilyy tämän kryoniikan keinoin, niin kyllä se avasi uusia tasoja siihen kirjaan ja elää nyt sillä lailla, että kun mä mietin tätä näin ja tässä on ollut näitä uutisia siitä, että miten miljonäärit haluaa tarrata ikuiseen elämään, niin kaikenlaisia tällaisia ajatuksia. Raevaara muuten kirjoitti taannoin tuossa Suomen Kuvalehteen, kun hän lopetti nyt sen SK:n tiedeblogin, mitä hän oli pitänyt reilusti yli 10 vuotta, niin kirjoitti todella hienon päätelmän siitä, että mitä hän on itse oppinut siinä kansantajuistamisessa ja myös siitä tieteen maailmasta blogikirjoituksillaan siinä, niin kannattaa käydä Suomen Kuvalehdestä lukemassa niitä Raevaara-hommia, koska se on just sitä tieteen kansantajuistamista ja totta kai mekin ollaan kansantajuistamassa myös sekä runoutta että proosaa että tietokirjallisuutta.
Nyt kun mä katson tuota provisoria, niin en voi olla sanomatta, tämä nyt on ehkä Urpo juttu, mutta en voi olla siltikään sanomatta, että Tiina Raivaari, josta oli puhetta, hän kirjoittaa sujuvasti kaunokirjallisuutta, tietokirjallisuutta ja tällaisia lyhyitä tekstejä. Ja mä oon kyllä ihan aidosti sitä mieltä, että hänellä on ainutlaatuinen kyky seikkailla näillä eri tekstien maisemissa. Ja mä sanoin tämän siinä haastattelun alussa, hän tuijotti mua pitkään ja sanoi, että on tarkistettava lääkitys. Ja sitten mä Tiinan kanssa on jatkanut keskustelua eri tilaisuuksissa, ollaan Facebook-kavereita ja jossakin kun Tiinaa palkittiin, niin mainittiin tämän saman jutun. Hän tuli kommentoimaan, että edelleen tarkistettava lääkitys, että kun sinä pyörität pillereitä työkseen, niin meidän on ehkä tehtävä tälle asialle nyt jotakin. Niin mulla on ihan siis niin erityispätevyys tämmöisiin tarkastuksiin, että voimme ottaa tämän joskus puheeksi, jos Tiina Raivaara. Joo, kyllä. Tiina, jos kuuntelet tätä, niin asia on hoidossa. Eli siis konnotaatioihin ja alluusioihin kirjallisuushaastatteluissakin tarvitaan jonkunlainen lääkitys. Ehdottomasti. Mistäpä päästäänkin itse asiassa jo viimeisiin kysymyksiin, kun mulla itsellä on aina festareiden jälkeen, milloin festarit on alkanut tiistaisin, tälle vuodelle ne alkaa keskiviikkona, mutta päättyy sunnuntaihin ja nämä festarityöt on kuitenkin myös muutakin oheistoimintaa, myös sosiaalista toimintaa tietyissä anniskeluravintoloissa, mistä muutama ollaankin tässä jo runoilijoiden ja sanataiteilijoiden kautta jo mainittu. Näissä tulevissa jaksoissa tulette kuulemaan hiukan piilomainontaa, mutta ne ei ole maksettuja mainoksia. Niin festareiden jälkeen yleensä tulee myös sellainen sosiaalinen tyhjiö ja mulla on nyt kutakuinkin 6 tai 7 vuotta ollut sellainen vaade muille työnantajille, että se festareiden jälkeinen maanantai on mulle aidosti vapaapäivä vaan hengähtää, että pääsee siitä intensiteetistä pois, niin miten te ruokitte sitä festivaalityhjiötä, joka tulee? Aloitetaan vaikka Jarkko Korpuasta. Joo, se onkin aika vaikea kysymys, koska kyllähän siinä siis oikeasti se on vähän niin kuin jotkut rockfestivaalit jossakin, missä sä asut jossain teltassa ja käyt katsomassa bändejä ja muuta, niin samalla tavalla niin kuin muusajuhlatkin itselle on semmoinen, että sä aina heräilet siinä ja puolilta päivin sä lähet johonkin tapahtumiin ja yleensä siinä menee koko päivä. Käyt runolounalla ensin kuuntelemassa uutta runoutta hienosti esitettynä, syöt siinä rauhallisesti ja sitten katsot, että ei jehnaa, munhan pitää jo ehtiä valveelle. Joo, kyllä. Siis ainakin itsellä menee yleensä niin kuin koko päivä johonkin myöhään yöhön asti, sitten kotiin nukkumaan ja seuraavana päivänä se sama, niin onhan se nyt valtava pudotus. Siis oikeasti siinä se jotenkin se, niin kuin se sitten vielä kun on niitä omia juttuja, joita vähän jännittää ja johon valmistautuu ja niitä tapaamisia mielenkiintoisten ihmisten kanssa, ehkä jopa omien niin kuin idolien kanssa, niin kyllähän niin kuin onhan se semmoista, että siis automaattisesti tietää, että pudotus on kova sitten sunnuntain jälkeen. Mites Tomi Kilkoski? Onhan siinä kieltämättä tällainen postkoitustila, eli yhdynnän jälkeinen raukeus, jolloin ihminen huomaa niin kuin miettimänsä, että mitä tämä kaikki oli ja mistä on kysymys. Ja mä ajattelen, että kaikki tällaiset tilanteet, tämä ei johtunut siitä omasta filosofiaharrastuksestani, että sen jälkeen kun on ollut kaikkea tällaista kiinnostavaa ja on tällaista älynjuhlaa ja sanataiteen suihketta, siinä kun on perheen seurassa omalla asunnollaan, tuijottaa itse huonosti maalaamiaan seiniä, niin siinä kohtaa sen oman arkisen mitättömyytensä ja sen olemassaolon kuitenkin tällaisen perimmäisen luonteen. Että täällä sitä ollaan, että aina kun on juhlaa, sen jälkeen tulee tämä tyhjyys ja se on osa meidän elämää. Se herättää minusta tällaisia filosofisia ajatuksia ja tällaisia, että jos puhutaan kreikkalaisesta filosofiasta, stoalaisuuden peruskokemuksen, että vähän aikaa jätkä kun riekut, niin sen jälkeen sä tuijotat sitä itse maalaamasi seinää ja mietit olemassaolon tyhjyyttä. Se on myös hieno tunne, siis onhan siinä, se on niin kuin esteettinen kokemus kaiken tämän hulabalon jälkeen. Joo, ja kyllähän siis niin kuin kaikki niin kuin kuntovalmentajat aina on niin kuin nimenomaan sitä mieltä, että se palautuminen on melkein niin kuin se tärkeämpi vaihe niin kuin fyysisessä harjoituksessa, niin miksei henkisessäkin harjoituksessa. Sen jälkeen, kun sä oot siinä sen stimuluksen saanut, niin sen jälkeen sun kuuluu niin kuin sitten antaa aivoja siihen palautua tästä. Kyllä, dosentti ja provisori suosittaa, stimuluksen jälkeen on levon aika. Mikä festareilla on festarimuistoista eniten säväyttänyt teitä? Mun on kyllä, täytyy sanoa, että hyvin vaikea oikeastaan vastata tähän, koska on
varmaan kymmeniä kertoja, kun jonkun vaikkapa Muusaklubin ohjelmisto on kerta kaikkiaan vaan niin kuin natsannut. Et se on ollut yhtä niin kuin riemua ja liitoa alusta loppuun asti. Että jotenkin niin kuin, tässä ehkä niin kuin tuottaja Miettusen nerous näkyy, että aluksi sä luet vaan sen listan, että voi hyvänen aika, mitähän sieltä tulee. Ja sitten illan päätteeksi saattaa olla, että nähdään ehdottomasti, tämä oli niin kuin täydellinen yhdistelmä. Niin tämmöistä on tapahtunut niin monta kertaa, että hyvin vaikea sanoa mitään niin kuin yksittäistä. Joo, niistä yksittäisistä matineoista tai niistä iltatapahtumista tulee sitten sellainen holistinen kokemus. Ja kun itsellä on vielä sellainen grafomaaninen taipumus kirjoittaa niitä ylös, että miten ne on mennyt, niin pystyy katsomaan jopa niitä keikkoja uusista bändeistä, että mitä niitä on löytänyt. Tai esimerkiksi ne kirjallisuusalustukset, että miten itse on sivuraiteilla löytänytkin jotakin uusia hommia, että hei, että tähän mun pitää perehtyä ja toteuttaa. Mutta sellaisia yksittäisiä hommia on hirvittävän hankala nostaa, koska niitä on niin lukuisia. Ja sitten toinen ongelma, mikä niissä on, niin ne alkaa tekemään jonkunlaista synkretismia, että ne vuosi vuodelta vaan voimistuu sitten ne kaikki aiemmin haalitut tiedot siinä ja välillä tulee jopa sellainen, että hei jumalauta, että tämä kirjailija on sanonut täsmälleen samoin, vähän eri sanavalinnoin ja se ajatus vaan laajenee ja saa erilaisia perspektiivipintoja. No joo, näinhän se on. Kokonaisuus on aina kokonaisuus ja se on enemmän kuin osiensa summa. Mutta mulla kyllä on tällainen yksittäinen kokemus, joka johtuu eikä siitä omasta tilanteessa. Tämä vuonna 2016, koska silloin me julkaistiin meidän tällainen raportti kun Suomi nuorten kasvuympäristönä. Ja sitten mä aloitin aamun antamalla TV-haastattelua. Mä olin siis aamulla hakeutunut Helsinkiin. Ja sitten suuri idolini Topi Saha, joka oli syntynyt 87, kun me haasteltiin 87 syntyneenä, soitti siellä. Ja sitten mä hankkiudun Ouluun ja muistaakseni Rannan Villen oli pitänyt haastatella Teemu Mäkeä ja Jyrki Mäkeä, mutta hän joutui perumaan ja mä olin sitten tuuraamassa ihan yllättäen. Tällaisella Muusat mäellä tapahtui. Varsinkin Teemu Mäki oli aika hikeentynyt, että tämä on todella huono idea, että te olette hommannut meidät tänne vaan sen takia, että meidän sukunimi on Mäki. Joo, mä muistan tämän, tämä oli hieno. Kyllä. Ja mutta se oli rihakas. Se oli rihakas meininki ja sitten se kuitenkin sit sukeutui hyvä keskustelu, koska näillä herroilla löytyi sellainen aika tinkimätön kulma sen taiteen tekemiseen. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mä olin aika huojentunut, että saatiin tämä tehtyä, kun mä olin tuuraamassa ja kaikki. Ja sitten Teemu Mäki vetäisi ässän hiastaan ja hän kertoi, että hän on ollut teatterikesässä ja siellä oli tällainen sukupuolielinaiheinen näytelmä ja hänellä oli ollut pillukakku ja kullikakku, tämä on siis Teemu Mäen termit. Ja se miehinen kakku oli syöty ja se naisinen oli jäljellä ja hän sanoi, että tämä on vegaaninen kakku ja juuri siksi se maistuu hyvälle. Se kakku oli todella kuivaa, siis sellaista, että se takertui kitalakeen. Mutta se oli todella niin kuin tämän aihepiirin näköinen tämä pillukakku ja siinä vaiheessa kun mä söin sitä kakkua, niin mä mietin, että tämä ei oikeastaan ole enää mun elämää, että tämä on ote jossain Paul Austerin kirjassa, jossa tällaiset niin kuin sinällään ihan järkeenkäyvät arkiset kohtaamiset, kun ne lyö yhteen, niin tulee tällainen surrealistinen vaikutelma. Ja tämä oli tällaista tosiaan arvopohjaista surrealismia koko tämä touhu. Noista taiteilijoistakin se heittäytyminen, että kun ne tulee tänne Ouluun, niin monelle se on sellainen eksoottinen kokemus, kuten esimerkiksi Emma Nummisen sain haastateltua kollaukseen, mitä silloin päätoimitin, niin myös sarjakuvataiteilija Ville Pirisen sai myös heittäytymään vaan siihen, että kerroin, että päätoimitan sen aikaista pienlehteä siinä, että kai sulla nyt festareilla löytyy tässä vähän aikaa ja sitten aina se innostuneisuus, totta kai, että pienlehtitoiminta, että totta kai, että joo, ja sitten se taiteilijoiden heittäytyminen sen festivaalitöitten ohessa on myös ollut sellainen vakuuttava kokemus. Tietysti kirjailijoiden kanssa, sit kun ne on omat työhommansa tehnyt ja ne pääsee heittäytyy muutamalle oluelle ennen kuin ne lähtee hotellihuoneeseen ja seuraavana päivänä aikainen juna vie niitä taas seuraaville työhommille, niin tykkään myös siitä heittäytymisestä. Jukka Viikilän kohtaaminen esimerkiksi tuossa 2 vuotta takaperin oli kyllä niin kuin hämmentävä hieno kokemus siitä, että miten kirjailija on niin omanlaisensa jopa siinä tilassa, kuinka runollisesti se pystyy esittämään niitä asioita ja kuinka
hienosti ne osaa kertoa niitä lukemiskohtia, mistä päästäänkin muuten illan viimeiseen kysymykseen. Mitä tällä hetkellä on yöpöydällä luettavissa, koska te molemmat ihmiset luette kuitenkin sekä kaunokirjallisuutta, tietokirjallisuutta ja olette kuitenkin kirjastossa aika tuttuja hahmoja, niin kertokaa nyt vielä se, että mitä tällä hetkellä yöpöydältä löytyy. Jarkko Korpoa, aloita. No, mulla on aina niin joku 10 kirjaa kesken, niin nyt mun täytyy sanoa, että mulla on ehkä pikkusen tämmöinen nolo, tai en mä tiedä. Siis luin Nuorivoima-lehen, olisiko se nyt seksiaiheinen erikoisnumero ollut, tai seksiteemainen numero, ja varasin sitten kirjastosta kaikki ne kirjat, mitkä siinä niin kuin suunnilleen mainittiin, mitä en ole lukenut, ja niitä nyt tällä hetkellä luen, ja en mä nyt edes tiedä, mikä mulla siellä niin kuin on, mitähän mulla siellä olisi kesken, se mikä nieltyjä esineitä, ja no, mulla on joka tapauksessa mulla on aina 10 kirjaa kesken, ja luen niitä kovaa tahtia joka päivä. Joka pöydällä pitää olla joku kirja kesken. Sitten luen kanssa aina niin kuin ääneen mielelläni, jotenka pitää olla myös ääneen luettavaa, ja ne on yleensä tämmöisiä jotakin teinikirjoja. Nyt viime aikoina on lukenut paljon tämmöisiä teineille tarkoitettuja sateenkaariromansseja ääneen. Ja sitten pitää olla aina joku semmoinen kirja, mitä mä luen uudestaan ja uudestaan. Ja nyt otin kirpparilta just tuon Ursula Le Guinin Maameren tarinat, niin mä ajattelin, että mä luen nyt sitä sitten muutaman kerran. Tulette muuten Muusaradion kuuntelijat huomaamaan, että näissä tulevissa jaksoissa tämä meriaihe on yllättävän paljon läsnä tässä. Ja Pride-viikko, jota äänityksiä tehdessä eletään, niin myös Pride-viikkokin on tavallaan myös tässä mainittuna. Mitäs Tomi Kilkoski? Joo, mulla on siis sellainen, että mä työkseni luen äärimmäisen paljon tällaista tutkimuskirjallisuutta, tietokautta, tiedekirjallisuutta. Mä kesäaikana pyrin lukemaan sit mahdollisimman paljon romaaneja ihan laidasta laitaan. Ja sama juttu kuin Jarkolla, niin mulla on myös useampi kirja kesken. Mä oon vähän paikannut puutteitani siinä, että mä en ole saanut luettua uusia Keltaisen kirjaston kirjoja. Vasta lopetin ton Haruki Murakamin Kaupunki ja muurisen ympärillä. Sitten mä luen aina kesällä uudet Jussi Vares-kirjat. Vareksessa pilkataan kaikkea sitä, mitä mä rakastan, aika huonosti kirjoitettuja. Ja ehkä se on se syy, minkä takia musta on niin äärimmäisen nautinnollista lukea niitä. Juhana Torkki on kirjoittanut hienon kirjan stoalaisuudesta, tällainen kuin Järkevä onni. Mä oon lukenut sitä, hieno filosofinen, lohdullinenkin kirja. Ja sitten mä luen aina kesällä Vareksen lisäksi jonkun oikeasti hyvin kirjoitetun dekkarin, niin tällainen kun Samson on kirjoittanut tällaisia Tudorien ajan Englantiin sijoittuvia dekkareita. Ne on todella paksuja, kesällä on kiva lukea paksuja kirjoja, mä oon lukemassa sellaista kirjaa kuin Ilmestys. No ilmeisesti munkin pitää nyt paljastaa. Mulla on Vantaan sanataidekoulun entisen lehtorin, nyt jo eläköityneen, rehtorin Aulkki Rundgrenin Ilona-teos, joka on julkaistu pienkustantamolle tuolla Rovaniemellä, niin se on tällä hetkellä kyllä niin kuin säväyttänyt suurella intensiteetillä, joten suomalaisella kirjallisuudella menee muutenkin hyvin kuin vaikkapa isot kustantamot antavat edelleenkin odottaa syyslukemistoa. Hyvät herrasmiehet, tämä oli ainoa minipaneeli, missä mä pääsen ikinä Filyön papereilla puheenjohtajaksi, niin haluan kiittää ja toivottaa teille erittäin loistavia Muusejuhlia 2025. Oli erittäin suuri ilo. Kiitos. Lämmin kiitos, dosentti et provisori kiittää. Toivottavasti sanataide täällä Pohjois-Suomessa jatkaa kukoistusta myös kulttuurivuonna 2026. Tämä oli prologi Muusejuhlille 2025. Nyt katsomaan ohjelmistoa ja katsomaan, mitä kaikkea muuta löytyy Pohjoisesta kulttuurivirrasta. Me kiitämme. Kiitos kuulemiin. Muusaradio. Muusaradio. Muusaradio.